Oikein hyvää huomenta ja tervetuloa Making of Imatra. Kiitos suuresta suomalaisesta. My name is Anni Toivainen. I'm a secretary general of this event. And now I have a couple words for you. Ei, tää hullumpaa hommaa. Tunnelma, ihmiset, tekijät, urheilijat. Eli niinku joukkueet on hyvällä kuulolla, tapolla ja sitten hyvällä kuulolla, minä olen hyvällä kuulolla. Niin siis totta kai tästä hyvällä. Ei, tää hullumpaa hommaa. Summas vähän, että minkälainen savotta se on noiden urien teko ollut. No aivan jäätävä. Siis ihan hirveä. Eli 2 viikkoa sitten meillä oli oikeasti tosi huono lumitilanne. Ja niinku lunta on ajettu kelkoilla ja akioilla ja lumilapioilla sinne maastoon. Käytännössä 40 kilometriä on enemmän tai vähemmän lumetettu, mikä on niinku moottorikelkkaura ollut. Mutta sitten tuli taivaalta lumisateet ja nythän meillä on niinku ihan huippu-urat täällä. Eli sanotaan, että kaikki työ, mitä on tehty, niin ei se hukkaan ole mennyt, mutta nyt se on tavallaan mahdollistanut nämä erittäin hyvät olosuhteet. So, I hope after this evening, Peggy starts to sleep again. So, right. Kiitos, Heikki. Onko me keksitty vielä? Historian hienoin hiihtosuunnistuslähetys tulee tänään purkista ulos. Tänään. Se on helppoa, koska se on myös ainut. Tässä vielä muutama päivä tehdään, niin... Hyvä sit tulee. Hyvä sit tulee. Loppuviikosta ollaan jo aika. Tai sit villasukat on valmiit, en tiedä. Suunnistus, lyhyt oppimäärä. Pääsihteeri Anni Toivainen, minkälainen on hiihtosuunnistusura esimerkiksi? Erottu lumihangesta selkeästi. Kuten... Joko olemalla matalampi tai korkeampi. Tässä kohtaa on hieman vaikea itse asiassa sanoa, että... No, järki kuin järki. Kuha on ura. Kuha on ura, sieltä se tulee ja sinne se menee. Hauskaa silleen, jos ei tiedä. Hei, Pekka ja Jarkko tuolla alhaalla. Katsomassa väliaikarastia. Ei muuta menoksi. Thank you.
lanka tai tuo merkki näkyy ja siinä on kaksi semmoista koivu. Eli meillä pitäisi kamera olla jossain täällä. Mäestä ja menee mun mielestä tonne. Tuleeko ne täältä päin vai tuolta päin? Ei kun ne tulee täältä. Täältä näin laskee siihen rastille ja tulee sille isolle uralle ja tästä alaspäin. Elikkä näin. Ne. No silloin mun varmaan kannattaa olla täällä passassa. No se just siinä, sen, joo. Siinä isolla uralla. Täällä ollaan tulospalvelun ja GPS-seurannan mökissä. Tehdään osallistujen listoja ja harjoitellaan miten tehdään hyvää GPS-seurantalähetystä. Sieltä Tommi pistää tulemaan. Hienosti juoksee. Nähän on poukkoileva tatsi. No. Joo, hei, joku kuuma latinalainen rytmi on aika kohdalla.